Se on just täsmälleen näin. Mulla on Rantanen, yksi jätkä tuli nimittäin KK-klubista mieleen, ja se on Miikka Kiprusov, joka olisi voinut myös keksiä tämän. Sähän tiedät, ja siis sä olet tässä nyt hyvä kuulija, sähän tiedät, että ei ole hirveästi saatu kipperiä kiinni viime vuosina. Ei saatu, ei. Ei. Mä aion tänä vuonna soittaa joka saatana lähetyksessä kipperille keskiviikkona ja jättää vastaajan viestiä, pystykö soittelemaan. Nyt on tämän viikon kipperpuhelun aika. Se lähtee tästä näin. Pannaan linjaa auki. Tuosta noin 040 se alkaa. Joo, siitähän tulee ihan huikea. Noin, noin ja sitten tuosta. Sehän voi vastata, koska se ei tunnista numeroa. Kyllä, kyllä. Kokeillaan tuosta, no, minkälaista vastaanottoa tulee. No niin. Katsotaan, Vesku, saadaanko. Tästä saa myös lyödä veto. Kyllä. Halo. Halo, täällä puhuu Tuomas Nyholm. Onko Miikka Kiprusov langan päässä? Kyllä, kyllä. Unfucking believe. Täällä on Rantasen Vesa, moro. Morjesta, äijäs. Mikä meininki? Aika hyvä nyt. Voi nimittäin kertoa, että me tässä spiikattiin tämä kyseinen segmentti sillä lailla, että kipperin Miikka on yritetty aika usein saada kiinni eikä koskaan onnistuttu. Soitetaan tänä vuonna niin monta kertaa, että varmaan saadaan kiinni. Ja ekalla natsas. Sä varmaan ymmärrät, että sä oot nyt radio-ohjelmassa. Okei. Johon siis sua on tavoiteltu kyllä lukuisia kertoja aikaisemminkin. Miksi ihmeessä päätit nyt juuri vastata puhelimeen? Se oli tuntematon numero. Sä odotit joku GM-soitto. Ei lukenut Rantanen siinä, niin oli Nyt Miikka Kiprusov, tilaisuuden pitää tarttua. Missä mies vaikuttaa tällä hetkellä ja ootko lätkän kanssa tekemisissä kuin paljon? En ole lätkän kanssa oikeastaan missään tekemistä tällä hetkellä. Muuta kuin joskus silloin tällä katselee telkkarista, mutta muuten Helsingissä perheen isäelämä, rauhallista. Mahtavaa. Iso keskustelun aihe on ollut parin viime vuoden aikana se, että suomalainen maalivahtituotantolinja on ehtynyt. Suomesta ei enää tule uusia Miikka Kiprusovia tai Pekka Rinteitä. Miten näet tilanteen? Niitä oli kuitenkin 20 siis mukana tuossa pari vuotta sitten. No joo, no mulla oli siinä tietty ihan huipputilanne, että siinä oli pari aika lahjakasta maalivahdin alku silloin ja se oli itse asiassa oli sen verran lyhkäinen se meikäläisen pesti siinä, että ei niinku päässyt ihan täysin tuohon koko Suomen juniori maalivahti hommaan niinku sisällä sen enempää. Itse asiassa vaikea vastata, en ole niin perillä tällä hetkellä, että missä mennään maalivahti osalta. Mutta ei kysytä nuorista, kysytään näin päin, kun mä tiedän, että sä kuitenkin seuraat ja sä sanoit pelejäkin kattoon, niin sä toivottavasti oot studioista nauttinut, on tehty niitä isolla tunteella siellä. Mutta kun sä katsot suomalaisia SM-liigan veskoja, niin mitä sä näet verrattuna vaikka muutaman vuoden takaisin? No sekin on, se on vaikea niin kuin sanottu silleen, että kun ei seuraa aktiivisesti, niin se on niin kuin tietty vaikea niin kuin nuorista maalivahdista yleensäkin sanoa mitään, että silleen, että kun ei ole semmoista niin kokonaiskuvaa siitä, että missä mennään. Että niin kuin sanottu, että mä olin siinä 20 silloin oli ihan muutama lupava sälli, ja sitten siellä niin alempaakin tietty vähän katsottiin, että, tai nuorempaa, että ketä on tulos, ja oli siellä joitain jätkiä, mutta sitten taas toisaalta en tiedä, että missä muualla maissa mennään sen enempää. Että ilmeisesti Ruotsi on jonkun verran kanssa ottan nousu siinä, että siellä tehdään vissiin ihan okota työtä nykyisin kanssa veskojen kanssa. No mutta kerron nyt, kun vihdoinkin saan tilaisuuden tätä kysyä. Kannoit ykkösmaalivahdin järkyttävän kovaa vastuuta Kälkärissä siis usean vuoden ajan, vuosikymmenen käytännössä joukkueessa, joka ei ollut ihan mestarikandidaatti. Millaista on olla NHL-joukkueen ykkösmaalivahti tilanteessa, jossa sulta odotetaan voittoa koko ajan? No on se tietty haastavaa, mutta tietty sitä ei sitä haluta, että saa olla siellä ykkösveskana ja on, niin kuin, on luottoa ja vastuuta, niin mikä siinä. Tietty Kanadas varsinkin ehkä, niin se on ei kannata sitten hirveästi niin kuin kuunnella ja ihmetellä, että siellä on sitten tietty tulee kritiikkiä joskus aiheesta, joskus aiheetta. Että varmaan aika tärkeä oli silloin itselle oli sille, että niinku luotti siihen oman tekemiseen ja teki niinku kaikkensa. Ja mikä pystyi, eikä enempää ei voi vaatia, niin se helpotti. Mutta onhan se tietty, se on,
on siellä paineita, mutta sehän on niinku toisaalta ihan unelma paikka. Joo, mutta ne sun pelimäärätkin oli siihen aikaan vuosikymmenen vaihteessa niin kuin ihan järjettömiä, yli 70 peliä per kausi, niin miten sä käsittelit sen stressin? Sehän on oikeasti niin kuin hävittäjä-lentäjän duunia. No joo, oli siellä tietty, meillä oli tarkoitus monta vuotta kauden alkupalaverissa. Ei, Carlsonista ei vaan ollut siihen. Niin, se oli, ja siellä oli aika monta, se vaihtui niitä jätkiä siinä jonkun verran, ja oli aina niin kuin kova tarkoitus, että vähennettäisiin sitä vastuuta, mutta tietysti kun joukkue ei ole siellä kärkikahinoissa alun jälkeen mukaan, niin helposti tietty valmentajatkin sit ajattelee omia juttuja ehkä ja silleen, että jos ei niitä voittoja tuu, niin kipperimaali. Omakin pallit heilumaan ja silloin se on, se on niin kuin pakko sit tietty kuormittaa siihen, kenen se uskoo, että on paras mahku voittaa niitä matseja, mutta tietty on se, jos ei niin fyysisestikään, mutta tietty se ison pelimäärään, niin joka toinen päivä, kun tarvii niin kuin ladata itsesi niin täysille, niin onhan se niin kuin raskaan osa sitä hommaa, mutta tietty siihen tulee rutiini kanssa ja oppii lukemaan ja tuntemaan itsesi, niin se helpottaa. No ei hirveästi halua jossitella, mutta kuinka paljon se viimeisen 3-4 vuoden äärikova kuorma niin lyhensi sun uraa oikeasti? Sähän voisit periaatteessa vaikka pelata vielä, jos ei Kälkäri olisi polttanut sua loppuun. Niin, te et ole nähnyt mua nyt vähän aikaa. No anyway. Joo. Anyway. Niin, vaikea sanoa, että miten sit kuormittiko se, niin kuin, tai vaikuttiko se siihen sitten, että et kumminkin aika pitkä ura ja silleen, että suht vähillä vammoilla ja pääsi siitä niin kuin sitten suht terveenä pois, niin se oli ihan hieno asia. Tietysti olisi asia voinut vielä olla mahku vielä pelatakin, mut tavallaan ollut itsellä aina semmoinen, että en halunnut olla sillä tavalla, että hyvä jätkä, ketä niinku sit tuuraa jotain, että oli jotenkin semmoinen kova halu olla se tärkeä lenkki sen joukkuessa, ja toi oli, ajoitus oli ihan tyytyväinen siihen, että miten se meni ja loppui, ja ei ole tullut mitään niinku sen jälkeen semmoista ollut, että olisiko vielä pitänyt. Et ihan hyvin meni. Niin, ja mitä nyt on tuossa klippejä kattonut YouTubesta, tosiaan ihan hyvin taisit välillä pelatakin, ja ura oli pitkä, ja sait siitä kaiken, pystyit olemaan se pioneeri. Mä en tiedä, tuottaako sulle tommoset asiat sen kummempaa tyydytystä, mutta eihän sulla tossa mielessä jossiteltavaa jäänyt, että sä kyllä olit siinä liigassa ihan riittävän kauan näyttääksesi, että sä olit maailman huippua aina kun halusit. Plus se paita nousee sinne kattoon kyllä jonain päivänä. No joo, on kyllä silleen tyytyväinen, että tässä on muutamia pelaajia, kenellä on uraohjaajalla juteltu, että miltä tuntui jälkeenpäin, ja on niillä muillakin oli ihan hyvät fiilikset, että kun kaikkea siellä tsemppasi, niin ei jää mitään jossiteltavaa, ja hauskat vuodet oli kyllä ne kaiken kaikkiaan pitkä siivu Euroopassa ja sitten siellä Amerikassa, niin jäi kyllä hyvä maku. Kyllä. Tämä on hyvin harvinainen tilanne mulle ja Rantaselle, koska nyt kun me on sut saatu tähän langan päähän, niin ei tekisi mieli koskaan lopettaa haastattelua, kysyä kaikki kysymykset, mitä me on vuosien varrella mietitty, ja kaikki storit ja kaikki muut. Mutta jos mä kysyn sen yhden tärkeän... Mulla on ampuu vähän vähissä. Joo, voin kuvitella, että akku alkaa loppuun. Sen takia mä menenkin suoraan asiaan. Miikka Kiprusoff, olisiko mitään mahdollisuutta tehdä elämäkertakirjaa jossain vaiheessa? En kyllä usko, että se ei ole kyllä varmasti mun juttu. Vaikka on nähnyt, että tuossa aika monelta tulee ja varmaan ihan mielenkiintoisia juttuja tälleen, mutta se ei varmasti kyllä ole mun juttuni. Ymmärrätkö sä yhtään, miten pettynyt mä oon tuohon vastaukseen? Mä olisin niin toivonut, että sä olis lukenut vaikka ruudun jaken kirjaa ja sanonut, että muille mä sanoisin ei, mutta kyllä mä sun kanssa voisin harkita. Kyllä. Sanotaan sulle hyvän mieleen, että jos tekisin, niin varmasti olisi sinä, ketä sen tekisit. Hyvä. Sä osaat vetää oikeasta narusta. Hei, mulla on vielä asiallinen kysymys liittyen Calgary Flamesiin, joka siis ei ole koskaan toipunut siitä traumasta, että Miikka Kiprusoff lopetti uransa. Millä mielellä sä katsot niiden rimpuilua ylipäätään ja sitten vielä sitä, että kuka ikinä vuorollaankaan maalivahti käy siellä pyörimässä vähän liian suurissa saappaissa? No, huomasta kyllä silleen, en ihan
älyttömän aktiivisesti, mutta seuran kumminkin tietty toivoa, että ne saisi siellä niin kuin hyvän paketin kanssa ja lähtisi niin kuin nousemaan ja nousisi niin kuin vahvaksi organisoiksi sinne niin kuin pelillisestikin. Ja on ne tietty, se on niin kuin sanottu, se on yleensäkin Kanadassa varsinkin paineet on kovat ja se maalivahdihomma on ehkä siellä vielä korostu sitten enempää, että ei se, en mä tiedä, onko se vaikutus, että itse pelasi siellä pitkä ura, että siihen, että se on joka tapauksessa, se on aika kova paikka siellä olla ykkösenä ja tietty toivo, että sinne tulisi joku oikein, että varsinkin silloin oli siellä näitä Suomen räämöit ja ortiotkin, niin vähän seurasin ihan hyvin ne veti, mutta ehkä se joukko sitten ei ollut ihan niin kuin timanttia sillä hetkellä. Se on vaikea siellä sitten pelailla. No mutta joka tapauksessa näin vaatimattomasti sanailee vaan yksi maailmanhistorian parhaimmista maalivahdeista, Miikka Kiprusoff. Viimeinen kysymys. Mikä olisi sun tärkein ohje nuorelle aloittavalle maalivahdille, että mikä oikeasti sitten vie huippuun? Älä vastaa puhelimeen, kello 11.20 keskiviikkona. Tätä voi kuunnella nauhoituksena suplasta. Ei kyllä. Tärkein asia, mikä kannattaa muistaa koko ajan, kun jos havittelee huipulle pääsemisestä. Nauttii tekemisestä ja seuraa sitä omaa intohimoa. Kyllä se, jos jaksaa tehdä hommia, niin aina löytää paikkansa sitten. Plus kilpiliimauksen merkitys korostuu modernissa lätkässä. Se on ilman muuta. Se on todella aliarvostettu taito. Kyllä. Kilpi ja liimaus siihen, mikä on hienompaa. Eipä juuri mikään. Miikka Kiprusoff, kiitos oikein paljon, että vastasit puhelimeen. Se oli virhe, jonka tänä aamupäivänä teit, mutta meidän kuulijamme ovat sitä kiitollisia, kuten myös Vesku ja minä. Ja ensi keskiviikkona soitetaan uudestaan eri numerosta. Kyllä. Kiitos, oli hauska jutella. Hei, kiitos Miikka. Taas 5 vuoden päästä. Kiitos tosi paljon, tämä oli mahtavaa. Yes, palataan. Moi. Vesa Rantanen, Tuomas Nyholm, Total Hockey Forever. Total Hockey Forever, lentävä lähtö kauteen on meinaan sitten, hyvät kuulijat, soiteltu Kiprusoffille erinäistä syistä joku 100 kertaa per mies per kausi Rantasen kanssa. Tässä semmoinen mitä? Sanotaan nyt. Siitä reilu kymmenen vuotta. Ikinä ei pysty saamaan kiinni, on aina vähän tilanne päällä. Ja nyt ykkösellä sisään. Tervetuloa uuteen kauteen. Me ollaan valmiita. Hieno mies Miikka Kiprusoff kyllä. Ei ehkä, sanotaanko näin, että en usko, että odotti tämmöistä mediapuhelua tähän kohtaan. Ei, vaikka on kovasti tyrkyttänyt itseään mediaan niin koko uuden jälkeen. Raapii tuo sanamatalla ovella, olisiko asiantuntijahommia ja kaikkea. Uskomaton muuta. Vaatimaton jalat maassa mies. Ja tässä on varmaan justiin se, kun, no okei, katsotaan Pekka Rinnettä, Tuukka Raskia. Aika lailla saman tyylisiä ei kavereita. Ei paljon leijaille. Ei niinku pätkääkään ja niinku rahat, maine, tämmöiset asiat ei merkkaa niinku hevon paskan vertaa. Aika viileitä tyyppejä, mutta tämä Kipperi on ihan oma lukunsa vielä siitä. Niin, vähän toi kirjahomma jäi kyllä painelle. No kuulitko, mitä sä sanoit, että jos mä harkitsisin, niin sinä mutta olisit tietysti totta kai itse oikeutettu tekemään. Vastasko Kipperi muuten koskaan haastattelupyyntöön, kun sä teit Rudi-kirjaa? Vastas tekstarilla, joo, ilman muuta ensi viikolla. Ja koska niin vaan. Tuli monta ensi viikkoa, siinä oli monta ensi viikkoa käynnissä kyllä, joo. Sitten tuli deadline kirjalle. Joo, sitten mä jossain vaiheessa mä sanoin Rudille, kun sulle se vastaa, että passille viesti, että ei tarvii enää. Nyt on painossa, ei tarvii enää ressata. On se jäätävä seppä. Hieno äijä. Nopeasti vielä SM-liigan tästä perjantaina.